Moro, mä oon Markus Saarikangas, eSport-selostaja. Mä oon tehnyt hommia muun muassa Ylelle, Elisalle, Pelaajat.comille pääasiassa. Ja oon eSports-entusiasti moneen eri lajiin. Tota kakkosta Counter-Strikea muun muassa selostanut paljonkin. The International 2019 ja tuo Maltan Champions Cup sekä Katowice 2019 tulee mieleen isoimpina highlightina ehkä, joissa olin kaikissa semifinaaleissa tai finaaleissa selostamassa. Mä aloitin aikoinaan striimaamaan, koska mä halusin rupea selostaa pelejä, kun me järjestettiin Dota 2. Tommosia in-house-pelejä, ruvettiin järkkää loppujen lopuksi turnauksia ja tekemään semmosia in-house-pelejä tosiaan muun muassa Faceitin kautta meidät kontaktattiin ja pistettiin semmos lihisliiga pystyyn. Tosiaan se on vieläkin Dotassa suht koht suosittu ollut täällä Suomi-skenen puolella. Ja striimaamisen aloitin siinä samalla ohessa, sit hiljalleen kun siirryin CS:n pariin selostamisen kanssa, niin rupesin sit striimaamaan sitä enemmän ja nykypäivänä se on pääasiassa sitä CS. Mun lempipeli, mä uskaltaisin väittää, että on Warcraft 3. Pitkäaikainen fani ollut siihen. Totta kai nyt tilanne Warcraft 3 remakein kanssa on vähän mitä on, mutta alkuperäistä tulee muun muassa custom-pelejä pelattua ihan nykypäivänäkin vielä. Meillä oli yhteisiä tuttuja Team Frostilta ja mä oon pitkä aikaa katsonut, että täällä on ihan hyvännäköistä toimintaa ja on mukavan oloinen poppo, joten se sovin varmasti hyvin tiimiin messiin. Ja toivon mukaan saadaan nämä yhteistä mukavaa settiä ja menoa tehtyä. Tulevaisuus tuo meikäläiselle. Mulla on tällä hetkellä aatteella alkaa selostaa muutakin pelejä. Meillä on tällä hetkellä podcasti täällä GameCavella myös meneillään Game-podcasteja, jossa on aika hyvin nousua meneillään. Mä rupean itse kanssa tekemään YouTubea tossa lähiaikoina ja striimin nostattaminen on taas ykkösjuttu ja kans samalla siinä kun selostuksia tulee tehtyä, mutta pääasiassa teen selostuksia, jatkan tätä eSports-skenen hommaamissa ja yksinkertaisesti vaan nautin eSports-elämästä. Mut löytää Twitteristä @makkaralihis, samoin Instagramista @makkaralihis ja Twitchistä twitch.tv/lihistv. Tai jos haluatte selostuksia me seurata, niin melko usein pelaajat.comin Twitch-kanavalta muun muassa. Tukaa ja tsekkaa, Frosti lähti just messiin nää. Kiekko-Vantaan kanssa toiminta on ollut hyvä, CS-joukkue on nosteessa, NR-jäijät tekee kovaa duunia, kaikin puolin on ollut hyvä setti ja meneillään Frostilla toivon mukaan homma jatkuu eteenpäin ja saa meikäläinenkin tehtyä osani tämän meidän yhteisen sopimuksen kanssa ja homma nousee eteenpäin. Laitetaan terveisiä Arttu Hämäläiselle, Benjamin Läärälle, Krista Kasuriselle, Havun Dota 2 joukkueelle ja totta kai rakkaille striimin vakkareille, puhumattakaan Valtteri ja Mato CSGO-pelaajista. Kiitos. Nopee konnu, bro. Nopee konnu. Mä koollasin sen, ne tulee vittu konnusta. Oisit mennyt nopee konnu, Mato. Iiskin tietää. Ei mitään merkitystä, nyt tää Mato on käynnissä. Melkein se S sieltä tulee. Ha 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 ha!